se menee. Perkele! Jees! Hatsalavitsa! Perkele! Myrsky on tulossa. Ihan hyvää keliä se on ollut vaan. Yritin vähän dramatisoida myrsky. Menkää helvettiin minun maailta! Pallinaama perkele, virkä itselle pillulia! Kuole! Teatterin lakimies käski lukea tämän. Tekijätiimi haluaa painottaa, että ymmärrämme useimpien puhelinmyyjien olevan köyhiä, opiskelijoita tai hankalassa tilanteessa olevia ihmisiä, jotka ovat vailla vaihtoehtoa tai työtä. He ovat ahkeria ja tunnollisia työntekijöitä. Etenkin työttömät medianomit ja muusikot. Emmekä halua loukata heitä mitenkään. Joo, haloo. Elää, kun hei, me tähän leppaa tässä, älä nyt perkele. Joo, ei kiinnosta. En halua. Ei, äläkä soita. Ei, soita takaisin. Joo. No, hyvästi. Älkää saatana soittako meille! Saatana perkele, kuti! Rasvahanska! Saatana periksi pesällä! Työvuora! Saatana koiren paskallana! Kuole ja homo! Hyi saatana, mene jo lääkäriin! Mitä huomenna, parturi? Annetapa lörrille paukku. Jaha. Joku ato tajua tossa on. Parasta keksiä jotain ja äkkiä. Pullot? Ei. Eväät? Ei. Runkumatskua? Ei vielä. Haha! Yleisradio. Hyvät työläiset! Sitä Samuli on seonnut! Hänen tappojalleen ylimääräinen kahvitauko. Oh. Perkelee! El tauko! Tänään tarjoillankin lyijyä! Perkele, lipas! It's me, Mario! Oletko kunnossa, Luigi? Ah.
die! Ai, ai! Saata! Perkele! Tämä oli Hitkosen puolesta! Saa vatsahaavakin levätä. Okei, ja nyt lähtee. 1, 2, 3, 4. Mitä helvetin pomppaloraa täällä me tässä toi? Minä olen semmonen ukko, joka männö ja tekköö. En minä voi... Nyt voit sitten mennä sinne autoon ja tehdä itsesi hiljaiseksi. Tai minä laitan sinut sinne autoon ja teen sinut hiljaiseksi. Elä suutu. Elä, kun minä olen lihava ja herkkää. Muista, että minulla on iso pyssy. Autoon! Mennä. Huoltoasemalla pitää käydä hakemassa pillimehua. Perkele! Siellä se on! Kuka? Se tässä on! Mannerheim! Surkea esitys. Sinä olet vain tavallinen kyöleväinen. Minä olen sentään kuuluisa mystikko ja jäikyri! Voi vittu! Juuri suomalainen sijoittajahankari Mannerheim. Sinulle se on Suomen marsalkka. Ai.
Koti, uskonto. Vittu, mitenkä se meni? Thank you.